Me nyt vaan alueelle vikki. Me voi tietä pitkin mennä, jos halutaan. Ei millään. No pakko mennä, mut ette muuten päässä saata. Käännetään tossa... Ei sieltä voi käännetään vähän. No joo, käännet vähän kohta asemalla. Ei ku sinne... Mihin se meni? Vittu silloille taistelee, tappoko no. Kaikki. Mitä vittua? Sanapa muuta. joo. Mulla kävi netti näköjään pois. Ai ja. Telepo. Ai jaa. Antti, sä tarvit vähän hiiliä. Toivon pakkeja yhtä. Ei, on panduja. Ai, no et sä nyt... Joo, kyllä peli tähän. Mä lähden ajeelle. Joo. Moro. Soittelet se selvinpäin, elä ei tarvitse soittaa. Mitä kattoo? Tää peli muuten, mä en tiedä. Siis... Aina kun et tätä peliä pelaa. Sä millään panduilla tältä pitää selviä ainakaan hengisestä. Eli et sä syö niitä kaikkia 14 yhtä aikaa. Hei! Painapa tuota spektiä.